Joo, en tiedä mihin mennään, mut hei, mennäänkö tonne... Skybase. Joo, mennään veilinkin. No mä olin jo ite jo hypännyt, että mulla menee vähän kauan, että en mä sinne enää kyppää. Täälläkin saa ihan yhtä lailla puuta. Mennäänkö tilted, eiku... Meidän pitää tehdä Skybase, hei bro. Joo, mennään ton. Okei, elikkä näköjään meillä on Skybase haaste heti tähän niinku alkuun, et... Mä ite jo täällä näet vähän silleen jippi kai, ei hei, hei! Mä hyppäsin. Muistakaa, tässä niin... pelimuodossa ei tarvita oikein mitään kamaa. Paitsi ehkä Rift to Go olisi aika kiva. Missä te ootte? Mä oon niinku veilinkin. Elikkä tässä pelimuodossa ainoastaan niinku... Luka lennäs veilinkin. On niinku... On niinku voi tehdä tämmöstä matskoja vaan. Joo, eli se menee ite tekee se Skybase. Eiku joo, Luka tekee oman Skybase ja sitten me yhdistetään. Joo, jos te nyt täällä full squadin, niin se on tosi kiva tehdä yksi Skybase. Joo, mä en tiedä, kun me lähdössä, me lennettiin ihan Happy Hamletti, niin me... Nyt hakataan tää talo alas. Noniin. Ois muuten aika läppää, jos kauppi alkois nyt vetää kustomeja. Joo, käsky. No, toi ei kuulosta yhtään siitä ainakaan, että tota... En mä tiedä, oon mä niin tehnykin, mun niistä ei tuu oikein mitään silleen, mut ku pelleilee. Milloin sä viimeksi kun teit niitä? Mä en oo ainakaan koskaan nähnyt sun tekevän niitä. No sä et oo vaan ollut aktiivinen kanavalla, ehkä sulla kannattaa kattoo aina ilmoitukset. Mä oon pitänyt... Se oli vissi eilen viimeksi, kun se teki. Tekikö se eilen kustomit? Mä en saanut mitään ilmoitusta. No mä en tiedä yhtään, siis toi YouTube näköjään ei ilmoita. Onks teille tullut ilmoituksia? Kertokaa hei katsoja. Mä sain vaan tänään siitä Apex Legends-streamista ja tästä streamista. Ilmoitukset. Olin samassa kuustomissa kuin nuo kahdesti. Mut... En saanut tapettua ketään niistä, kun olin yksi. Ne oli nelistä. Se ei ollut reilua. No. Mä oon haastanut täällä äijä, se on ihan sika kiva. Hei, mulla on täällä stickbombeja kolme stackia, että jos joku haluu tulla hakemaan, niin saa tulla. Hetkonen. Kiva, mä tapaan täällä kolme äijää, mä tapaan vähän enemmän. Mistä on Luka selviyty sieltä. Okei, nyt pojat hakkaamaan sitä puuta niinku viimeistä päivää, koska meidän pitää tehdä Skybase. Pikku veli rekta. Joo, mä knoppasin kolme ja yksi on vielä knoppi. Ei, mä en kerran ottaa. No. Oho, mitä Rift to Go käytet. Ei käytetä Rift to Go'ta. Niin kottakaa te saa, kukaan... tässä jotain. Kukaan ei melkein tiedä, mutta Rift to Go't on ihan niinku voittamattomia endgameissa. Ja kun heitte sun Klingerin kiinni, niin sitten on hyvä lähteä. No niinpä. No niin, mennään siis eteenpäin sikkaan niinku... vaan mistä löytyy. Kato, tää oli ihan oikea paikka, me oltais menty tonne Wellywoodsiin. Hei, sä kannattaa lähteä sieltä aika nopeasti, Luka. Sä kuolet. Luka, siellä on se rifti niin, siellä alakerrassa, et kannattaa käyttää se. Kannattaa käyttää se, jos täällä on vielä uusi kuoden, niin ja ne on kaikki vartioimis siinä, niin vähän vaikea. Täällä on jonne. Meidän on sinänsä... Ei mitään haju. Mä en oo aika turvallista tässä Skybase, mulla meinaa kolme launchpadia. Anna mä muokkaan mukaan. Ei mä hittäsin 100. Täällä on jäkki. Mulla on kaks koukkeja, mä oon täällä. Kattokaa kuinka kaukana mä oon stormista, mulla on kaks koukkeja. Veilinkin ois siinä mielessä hyvä ollu ländätä, jos se ois ollu lähempänä aluetta, koska siellä on se ihmeen kivipaikka. Noi, nyt on paljon parempi. Tosi kovalla noi äänet oli, pahoittelen. Katsotaan nyt, että tota, löytyykö täältä mistään noita hoverboardeja. Toivottavasti niitä ois yhtään koska... Hei, mä näin tuolla... Ei, mä oikeesti droppasin nää. Mä näin Happy Hamletissa yhden hoverboardin. Mä droppasin noin mun pomppujutut, mä hei... Ei, mun perässä on tyyppejä, mun perässä on tyyppejä! Hei, tuunko sinne tällä... Mä sain tyyppi alas! Mä sain kaksi tyyppi alas! Skouppi, mä tuun! Skouppi, sä sain! Wabadabadu! Jabadabadu! Pyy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 
Please, mä haluun selvitä. Sun on pakko selviä, mä ainakin saan hoverboardin. Mä en oo kyllä tulossa.
Vitsi kun mä en saa tota pomppujuttu, mä haluaisin sellasen. Ja meidän oikeesti ei oo mitään järkeä tehdä sitä Skypeissa. Niin mä mietin itekin samaa, mut nää tontut haluu tehdä, niin mitä me tehdään? No niin just, kun mä oon niin nyppiä, ettei me osata pelaa normipeliä. Joo. Tai ainakin minä oon. Kyllä, ok. Mutta hoverboard, please! Mä selvin, jos toi on hoverboard, muutama kuoleen. Ei mönskeriä. Mulla kohta kulpuut. Hoverboard, tää niin puuta nyt saa ihan sikanopea. Okei, okay, mä en pitää... Mä voin vaan ottaa tekemästä ihan jostain tästä. Katsotaan mitä tapahtuu, wow. Onks täällä mitään? Täällä on hoverboard ihan sikana. No niin, mut kun Luka on toisella puolella mappia, että ei oikein auta. Jep. Mulla on neljä. Tuolla on tyyppejä. Vois mennä Lukaan. Otetaan Happy Hamletit tekemään sitä Skypeissia. Täällä on tyyppejä, ne tulee kaikki mua vastaan. Jos kautta mä oon täällä. Mä heitin itteeni pommin! Ei kun en heittänyt, mä heitin se mun hoverboardit, se hajos. Oh my god, miten on mahdollista? Skoppi, sä saat mun hoverit. Eikö täällä on uusi? Ah, oh, mahtavaa. Tää on myös tyyppi, et kannattaa sä täällä on jätkiä, pari kappale. Nokki yks. Finish him! Eikö se oli väärä? Mä tapoin ton. Fatality! Siitä sä et sekin tonttu. Tulkaa revaa, tulkaa revaa. Täällä on tonttu gang, skirpirt. Tuu tää. Eikö se oo mieluummin Bobo gang kuin tonttu gang? Se on Bobo kautta tonttu gang. Kautta skouppi gang. Noniin! Nyt eikö lähetä eteenpäin? Tehdään semmonen haaste, että kaikki pistää tykkäyksiä tälle striimille ja laittaa ton ilmoituskellon kanssa päälle. Tehdään sellainen haaste, saadaanko tehtyä? Mä hän chukkut vielä, isot fightit. Ei oo kyllä kovin vaikee, mutta... Ei ookaan vaikee. Haaste, mutta... täällä on Chukjuki, mä menen hakemaan sen. Ja sitten voit palotella sitä Skybase. Joo. Tommaisen haluan. Täähän tekee yks kuori Skybase, se on ihan mahtavaa. Mä voin vaan lentää hoverilla siinä vieressä. Joo, tuolla tehdään Skybase, että ihan viikkoa. Noin, pistäkää paremmaksi. Suuskoppi, mitä pistä te puhutte? Heti kun alkoi striimi, niin tuli kattoa. Ihan mahtavaa. Tanssi, please. Okei, no niin. Tasti. Okei, minne mennään? Täällä on ihan pulla tupeeni Skybasein rakennus. Woohoo! Oh damn, näettekö sitä tuon? Kattokaa tää. Woo! Jabadabadu! Boom! Skibidipapa! Tekapupupurrpum! Big Shack! Oi! Big Shack! Boom Shack! Iso Shackki. Hei, tuolla on muuten Skybase tuolla. Näettekö sitä? Kattokaa ylös. Easy. Meidän pitää... Mä saan noin. Okay, no niin. Ah, mä en kuuntele. Tulkaa nyt tänne. Puhutte niin kovaa ja niin paljon, niin mä oon vaan silleen, äiti. No niin, täällä on lihapulla tukee Skybase rakennuskoulu, tulkaa pojat. Mä oon kaupassa. Tästä kylää. Ei tuolla. Oot paras tämän. Näin sut kaupas. Aa, nais, no. Samppa. Olisiko PMP uusi hoverboard ihan sikaläppä? Tutteks te nyt tänne Skybase? Niin justi. Minä päästä hovereilla oikein hyvin. Joo, mutta näin pääse. Ei kyllä kannata tulla hovereilla. No, hovereilla on ihan sika jees. Rakentakaa vähän paksumpaa sit. Oi. Tosi varovasti. Okei, no niin, tehdään Skybase hovereilla. No jo neljä. Ei, mä tipuin. Mikä tää oikeesto on, pojat? No, se on mun perinä Skybase. Aa. No tehdäänkö sillä ihan perinteisellä perinteisellä? Täällä tulee, täällä on jo tyyppejä heittää näitä pommeja. Et ihan vaan sanotaan näin, että sun perinne vähän nyt epäonnistuu. Nää täällä vähän perinteisesti heittää näitä pommeja. Aika huonolla sihdillä ne kyllä heittelee. Sulla on vaan parempi sihti. Ne osu siihen, ne osu.
Muka pelasta mut! Osuin yhtä. Mä en kerkinyt siihen launchpadiin, kun mä olin blokannu itteni. Joo, hyvä kaatu. Nokkasin. No niin siinä. Ei tommosta Skybasea ehkä enää ikinä. No ei ehkä. Ehkä katsotaan jotain muuta taktiikkaa. No niin. No ei toimi. No niin, ja nyt lähtee hyppy. Takaperi valtti. Tarvii noita pommeja lisää, tarvii pommeja lisää. Pommeja lisää, pommeja lisää. Täällä on vielä 7. Wow. Mikä tää juttu on, bro? Täällä on jätkiä. Täällä jos me voitetaan tää. Tää matka on kyllä yhtä sähellystä, niin ihme, jos voitetaan tää. Tää kyllä voitetaan, tää on kyllä niin hauska. Voi jumaluka, et heitä mua alas täältä. En mä yrittänytkään eteistää. Joo, et yhtään. Tyyppi vaan ilmesty tänne. En mä kerrenny, siis sanot niin myöhään. Niin mä olin vaan silleen, ei vitsi. Mitään. Sorry. Tos takana. Hetken, et näkyis mulla äsken. Pommi, pommi, ei mun oma pommi, mun oma pommi, ei mun oma pommi! Jestka. Mä en päässy liikkuu, tolle ei pysty liikkuu oikealle ja vasemmalle niin nopein. No niin nyt vaan revausta ja nyt tarvitaan se hoverboardi mun kyytiä. Pommee, ihan sikana pommee. Pistäkää hei peukkuu tällä striimille ja tilatkaa kanava, niin alkaa lähteä toimii. Ei mennä Rift Core jonnekin tänne, ei vielä. Ei siihen heitä sitä pohjaa. Mä oon niin kovi. Kuka niitä pommeja heitä? Joku, en mä tiedä. Mä oon ihan kovi. Aa, ne heittää tuolta Skybase. Eikä ennäkin kiinnekseen alle. Vois käyttää sinne tota Skopi bro, siellä flikkeri. Aa, en mä oon huomannu, voiks joku heittää? Voiks joku jeesaa? En mä tienny, että siellä oli Skybase vieläkin. Ai joku revapa. Jatka nyt suojii nyt. Ei mä juun rakentamaan sille joku. Ei vitsi, tää on paras peli muuta ikinä. Oikeesti pakko kokeilla vielä. Että sumuja ei kyllä vois olla enempää. Komoi! Mulla on kaikki kolme hoppeleja kaikki, no ei voi mitään. Tuo hoverboard oli kyllä ihan sikajääs. En mä tiedä miksi. Puida korkeammalle. Joo joo. Puida, mene nyt Skybaseen, tiputa se kuolee. Niin näin, nyt heitä. Näkis. Ne putos. Se on yksi putos. Ai, nyt, hei, nyt se on pakko vaihtaa, tää ypnä. Ai, tää on sun. Nyt kun saisit... Mä oon vaan hitti. Niin, no se on. Sen sulle jää 2 HP:tä plusille. Ei finissaa toi tyyppi. Nyt vaan nopea, nyt voitit tää. Pistä Rift to go! Ota Rift to go! Jätä Rift to go! En mä vielä. No, sit... Ota toi juttu, ota toi... Tätä... Nyt voi jumaa. Miten se on tuo? No katsotaan se mitä... Mitä sä et kuollu? No niin, nyt jät vaan slaidaamaan ilmaa. Ota nyt palloa, ota nyt palloa. Ei no yläpuolelle heittää niitä. Ei se osu vielä siellä. Sit kun sä osut maahan, niin käytä uusi Rift to go. Käytä! Sit jatku laidaamaan ilmaa ja seuraat vaan alueesta, niin kuolee stormina. Onks se ihan varma? Mitä tää tekee? Etäpätki. Se klutsatte, se klutsatte. Näitä on 2 tonne. Kato sinne, voi juma. Hyvä. Takana.
tässä tilanteessa sote maahan. No joo. Ei mitään, minua. Päästiin tokaks kummiskin ekalle pelillä. Pistäkää hei GG ja... Pistäkää hei kanavatilaukseen ja ilmoituskello päälle ja käymistätkö mitään striimiä. Ja käyttäkää hei meikän tota noin supporti creator core nimellä Scope. Ja laittakaa mulle kuva siitä, kun te ootte ostanut aina jonkun itemin. Kannattaa ostaa mahdollisimman pian, koska... Miks ei? Täällä on ihan sika hyviä itemissä. Item shopissa näitä, niin nämä lähtevät ihan kohta. Ja mä ajattelin, että mun pitäis sale ostaa tää. Oi, tätä pystyt zoomaan. Mä ite haluisin tää. Scope, voiko sä näyttää tossa striimissä, mitä kaikki skinejä sulla? Juu, vois sitä näyttää taas. Tässä mulla on nää. Mennäänkö nyt normaalisti? Tässä mulla on nää. Sitten mulla on nää. Sitten mulla on nää. Sitten mulla on nää. Mä en kuule Scopea. Sitten mulla on nää. Ja niin, mä näytin kaikki. Jau.